Tänään minä esittelen sinulle ihanan CCC-voiteen. Eli tämä on tämmöinen Color Correcting Cream. Vähän niin kuin meikkivoie, mutta se hoitaa samalla. Eli semmoinen hoitava meikkivoie. Tämä jättää tämmöisen niin kuin kauniin, kuultavan, ihanan meikkipohjan. Ja tähän ei välttämättä tarvitse puuteria päälle. Toki jos haluaa joitakin paikkoja puuteroja, niin voi puuteroja, mutta ei ole pakko. Tässä on parasta se, että tässä on 50 suojakerroin. Ja tämä on tosiaan semmoinen hyvin nätti, ei ole liian pakkelinen missään nimessä, mutta sitä on myös helppo kerrostaa, eli tällä saa peittävämpääkin lopputulosta. Jes, aloitetaan. Ja tänään minä näytän tämän vaaleimman sävyyn tästä voiteesta. Eli tämähän on täällä purkissa ollessaan tosiaan tämmöistä täysin valkoista. Mutta sitten kun se tässä iholla pyöritellään, niin se sävy täältä alkaa vapautumaan. Eli ajatus on se, että se väripigmentti on kapseloitu, että se säilyy siellä pitempään siellä tuupissa sulla käyttökelpoisena. Ja sitten vasta kun se otat ja käytät sitä, niin se aktivoituu. Ja minä laitan tänne toiselle puolelle kasvoja, että se voit vähän verrata. Ja tämän voi tosiaan levittää joko sormin tai sitten ihan siveltimelläkin. Sinne se humpsahtaa. Mitä enemmän sitä tuossa työstää, niin se paremmin se väripigmentti sieltä sitten vapautuu. Eli tasoittaa tosi kivasti ihon pintaa, ihon sävyä ja freesaa sitä ilmettä. Eli tällä puolella on ja täällä vielä ei. Ja tämä on nyt se light-sävy. Ja tosiaan normaalisti, kun minä sitä käytän, niin minä otan sitä sormenpäihin, työstän sen tässä sormenpäissä ja sitten levittelen tänne. Mutta jos tykkää levittää sen mieluummin siveltimellä, niin se onnistuu toki myös siveltimellä. Sitten vaan levittää tasaisesti ja antaa sen siellä hetken aikaa tasoittua, niin se ihon sävy siitä sitten tulee oikeuksissa. Ja tässä on tosiaan 50 suojakerroin, niin se suojaa niiltä haitallisilta auringonsäteilyltä. Ja halutessaan tätä voi kerrostaa sitten niihin alueisiin, joihin kaipaa enemmän peittoa. Sitten tämä medium-sävy, ja minä ajattelin, että näytän sen ihan tälleen iholle, että tämä on tässä tämmöinen tosi vaalea, niin kuin nämä kaikki on, kun se pigmentti on sinne kapsuloitu. Ja tämän tosiaan, kun tässä iholla pyörittelee, niin sieltä vapautuu sitten se väripigmentti. Ja tosiaan joko niin, että siellä levität sen jo tuossa sormenpäissä hieroen auki, tai sitten täällä iholla työstäen. Noin. Sitten minä mietin vielä semmoisia niin kuin vertailukohteita. Jos filterfluidi, eli se mitä täällä on aiemminkin ollut myynnissä, jos se on sinulle ollut liian vaikka sävyltään tumma, jos se on tosi vaalea värikkö, niin siinä tapauksessa ota tästä se laitti. Silloin se et mene mehtään. Laitti toimii silloin sinulle. Jos se filterfluidin sävy on ollut sinulle perfecto, niin sitten sanoisin, että mene sillä mediumilla. Siihen verrattavissa varmasti tosi hyvin. Ja vielä yksi vertailukohde, jos olet käyttänyt Lumenen CC-voidetta, niin minä tuossa vertailin itse, niin se fair-sävy, muistaakseni se on sieltä vaaleammasta päästä, niin se menee tämän lightin kanssa aika hyvin niin kuin yksi yhteen, se sävymaailma. Niin jos sulla on fair Lumenen CC:stä, niin ota tästä lightti.